Onpas sitä taas säkissä painoa. Kyllä on lapset ollutkin. Oi, onpas kaunis aamu. Kyllä on mukava lähteä lahjojen jakoon. No hei Petteri, sinä olet jo täällä vallanmiehenä. No mutta, mikäs sinulla on Petteri? Sinullahan on jalka lastassa. Eihän tästä, mitäs minä nyt teen? No mutta voi, mikäs siinä on? Hieno uusi Helkama joku. No nythän tämä sujuu. No tämähän lähtikin reippaasti. Tämähän käy. Eihän tässä mene kuin puoli yötä tällä vauhdilla. Hyvää joulua!